Morjes kaikki, tässä Ville. Monelle suomalaiselle 1900-luvun alku oli toivoa täynnä. Siirtolaisuus Suomesta Amerikkaan oli korkeimmillaan ja moni lähti vapauden luvattuun maahan rakentamaan uutta elämää, tekemään töitä ja perustamaan perheitä. Yksi laiva, jolla suomalaisia Amerikkaan lähti, oli Englannin Southamptonista New Yorkiin neitsyt matkalleen 10. huhtikuuta vuonna 1912 lähtenyt aikansa suurin ja mahtavin matkustajalaiva RMS Titanic. Kun uppoamattomaksi laivaksi nimetty Titanic 14. ja 15. huhtikuuta välisenä yönä törmäsi jäävuoreen, sen kyydissä oli kaiken kaikkiaan 63 suomalaista matkustajaa. Titanicin suomalaisista suurin osa oli kolmosluokassa pelastautumisen kannalta hankalimmissa hyteissä. Enemmistö heistä, eli 43 suomalaista, hukkui laivan mukana. Suomalaisista vain 20 pelastautui ja pääsi Amerikkaan elossa. Tänään tällä videolla me tutustutaan 10 suomalaisen ja heidän seurueidensa uskomattoman kiehtoviin ja osin traagisiin tarinoihin. Tällä videolla on sekä Titanicin mukana uponneita että pelastautuneita suomalaisia. Ennen kuin me sukelletaan näihin ainutlaatuisiin elämäntarinoihin, muista tarkistaa, että sä oot varmasti tilannut tämän mun YouTube-kanavan. Täällä sä pääset oppimaan joka viikko uusia asioita historiasta, kulttuurista, Suomesta, maailmasta ja kaikesta mielenkiintoisesta. Mutta eiköhän me katsota läpi koskettava lista, jossa tulee 10 Titanicin suomalaista matkustajaa. Vuonna 1912 eräässä amerikkalaisessa lehdessä William Lahtista kutsuttiin yhdeksi tunnetuimmaksi Amerikan suomalaiseksi saarnamieheksi. Hän syntyi Viitasaarella vuonna 1876, mutta muutti vajaat 30-vuotiaana siirtolaisena Amerikkaan. Atlantin toiselle puolelle hänet kuljetti brittiläinen linjalaiva RMS Kampanja, joka oli aikanaan suurin ja nopein matkustajakäyttöön tarkoitettu alus. Lahtinen asettui monen muun suomalaisen tavoin Minnesotan osavaltioon, jonne hän perusti Wright Countissa sijaitsevaan Cocatoon maalaiskaupunkiin oman maatilansa. Pari vuotta ennen Titanicin tragediaa hän sai Yhdysvaltojen kansalaisuuden. Maatilahommien lisäksi Williamilla oli syvä hengellinen kutsumus ja hän toimikin saarnamiehenä pohjoisamerikkalaista lestadiolaisuutta edustavassa Apostolic Lutheran Churchissa. William oli naimisissa toisen Amerikan suomalaisen Annan kanssa. Vuonna 1912 he lähti yhdessä lyhyelle Suomen reissulle, joka kuitenkin muotoutui hyvin traagiseksi. Heidän tarkoituksena oli ollut hakea Annan 17-vuotias sukulaistyttö Lyyli Yhdysvaltoihin, jossa hänestä tulisi heidän kasvattilapsensa. Suomessa Williamin ja Annan oma tytär Martha kuitenkin sairastui ilmeisesti aivokalvon tulehdukseen ja kuoli. Paluumatkalle Jenkkeihin he ostivat lipun Titanicin kakkosluokkaan. Traagisena 14. huhtikuuta 1912 iltana Lyyli oli nauttinut tansseista, mutta palannut hyttinsä nukkumaan, kun törmäys jäävuoreen herätti hänet. Lyyli, William ja Anna pääsivät kannelle asti ja ilmeisesti Lyyli ja Anna olivat jo päässeet pelastusveneeseen, kun Anna alkoi empiä ja päättikin jäädä aviomiehensä luo. Anna ja William upposivat laivan mukana ja kertomaan mukaan William laivan upotessa poltteli rauhassa sikaria kannella. Lyyli kuitenkin pääsi yksin Amerikkaan, jossa hän myöhemmin avioitui Amerikan suomalaisen puusepän kanssa. Hän eli pitkän elämän ja kuoli leskenä vasta 74 Berkeleyssä, Kaliforniassa. Alina Wilhelmina Backberry syntyi Helsingissä huhtikuussa 1884 isoon perheeseen. Suomessa aikuistuttuaan hän ehti olla naimisissa, mutta tuo avioliitto oli onneton, se päätyi avioeroon ja Alina muutti sitten 1905 siirtolaisena Yhdysvaltoihin. Amerikassa läheiset käytti hänestä etunimeä Alice. Illinoisin Kane Countissa asuessaan Alina löysi uuden rakkaan, Amerikan ruotsalaisen toimittajan Oscarin, jonka kanssa hän perusti perheen ja sai lapsia. Helmikuussa 1911 Alina päätti matkustaa kahden lapsensa kanssa Suomeen.
perheen. Syynä oli se, että hänen isänsä oli huonossa kunnossa ja hän halusi vielä tavata isää. Valitettavasti isä ehti kuitenkin kuolla ennen kuin Alina pääsi perille. Hän päätti kuitenkin jäädä Suomeen ja Ruotsiin 9 kuukauden ajaksi tapaamaan muita sukulaisiaan. Tuona aikana aviomies Oskar päätti yllättää Alinan ja hän sisusti heidän kotinsa aivan uudelleen, jotta kun Alina palaa kotiin, niin se on mukava iloinen yllätys. Alkukeväästä 1912 Alina oli Ruotsissa, jossa hän tutustui 2 nuoreen ruotsalaisnaiseen, jotka oli muuttamassa Yhdysvaltoihin. Seurue päätti lähteä matkalle yhdessä. He matkusti Malmööhön, josta Alina osti laivalipun Yhdysvaltoihin. Lopulta saavuttuaan Kööpenhaminan kautta Southamptoniin satamaan seurueelle selvisi, että he eivät pääse lakon takia suunnitellun höyrylaivan kyytiin, vaan matka-alukseksi vaihtuu Titanic. Ennen Titanicin nousua nainen kirjoitti siskolleen postikortin ja otatti satamassa kuvan itsestään ja lapsistaan. Onnettomuusyönä Alinaan ja hänen seurueensa tykästynyt Stuartti koputti heidän hyttinsä ovelle ja auttoi heidät ja muita ihmisiä kolmosluokasta pelastusvenekannelle. Alina lapsineen pääsi pelastusveneeseen numero 15, joka on tullut tunnetuksi suomalaisveneenä, sillä suurin osa henkiin jääneistä suomalaisista oli sen kyydissä. Yö pelastusveneessä ei ollut helppo. Veneen pohjalla oli nilkkoihin asti hyistä vettä ja Alina paleltui pahasti ja sai keuhkokuumeen. 5 tunnin jälkeen heidät kuitenkin nostettiin apuun tulleelle RMS Carpathialle, jossa joku teki lapsille tossut huovasta. Alina siis selviytyi ja jatkoi onnellisena elämäänsä Yhdysvalloissa, tosin hänen miehensä kuoli pian ja hän ehti elämänsä aikana olla naimisissa 4 kertaa. Hän kuoli vasta 84-vuotiaana vuonna 1968. Alinan kanssa laivalta pelastunut hänen tytär Eleanor Johnson on noussut suureen kuuluisuuteen. Eleanor oli vuonna 1998 kuollessaan yksi viimeisistä elossa olevista Titanicilta selvinneistä. Kun James Cameron teki kuuluisan elokuvansa Titanicista, hän kutsui 86-vuotiaan Eleanorin ensi iltaan. Eleanorille James Cameron oli kuulemma todennut, että sinä muistutat aivan elokuvan päähenkilöä Rosea. Elokuvan myötä Eleanorista tuli julkis ja hän joutui vaihtamaan puhelinnumeroaan, koska hän sai niin paljon päivittäin soittoja. Ida Sofia Strandberg syntyi Ahvenanmaalla Finströmin kunnassa vuonna 1889. Matkalle lähdettyään hän oli asunut Turussa leskeksi jääneen äitinsä luona. Hän oli työskennellyt piikana eri kodeissa ja hänen veljensä oli jo lähtenyt Amerikkaan paremman elämän toivossa. Alkukeväästä 1912 hän päätti itsekin lähteä matkaan, matkustaen ensin Ruotsiin Göteborgiin, josta hän hyppäsi Calypso-nimiseen laivaan, jonka päämääränä oli Englannin Kingston upon Hull. 10. päivä huhtikuuta Ida Sofia oli saapunut Englannin Southamptoniin, jossa hän kirjautui matkustajaksi Titanicin neitsytmatkalle kolmosluokkaan. Matkustajaluettelossa oli hänen kohdallaan sekaannus, hänet merkattiin aluksi listaan kansalaisuudeltaan ruotsalaiseksi. Joku oli myös luullut, että hän on lähtöisin Bulgariasta. Matkalla New Yorkiin Ida Sofialle kävi valitettavasti niin kuin suurimmalle osalle kolmosluokan matkustajista. Enemmistö Titanicin mukana kuolleista, yhteensä 709 ihmistä eli yli puolet hukkuneista, matkusti kolmosluokassa, josta oli vaikea pelastautua kannelle. Vain alle 200 ihmistä kolmosluokasta selvisi hengissä. Monet halvan kolmosluokan matkustajista oli Ida Sofian kaltaisia siirtolaisia, jotka oli matkustamassa Amerikkaan työn tai paremman elämän toivossa. 22-vuotiaan Iidan ruumista ei koskaan löydetty ja hänen Suomeen jääneelle äidille maksettiin 100 punnan korvaus. Rahan nykyarvossa mitattuna inflaatio huomioiden tämä on suunnilleen 3000 euroa. Varsinais-Suomen Dragsfjärdistä kotoisin oleva August Abrahamsson oli vaan vähän aikaa sitten täysi-ikäistynyt, kun hän astui Titanicin kolmosluokkaan kohteenaan New Jerseyn Hoboken. Hänen veljensä asui siellä. Hän heräsi hytistään, kun laiva osui jäävuoreen. Hänen hyttikaveri lähti selvittämään, mikä tämä kolaus oikein oli. August jäi rauhassa sänkyyn odottelemaan. Kun odotus venyi ja hänen hyttikaveriaan ei näkynyt, hän päätti lyöttäytyä yhteen 5 muun suomalaismatkustajan kanssa ja lähti etsimään tietään kohti laivan kantta.
Pian he tajusivat, että laiva oli uppoamassa. August riensi nopeasti herättämään ystävänsä Eino Lindqvistia, joka oli matkustanut eri hytissä. Sitten hän lähti hakemaan pelastusliivejä omasta hytistään vain huomatakseen, että vesi oli jo vallannut hänen hyttiosastonsa. Nopeasti ilman pelastusliivejä hän ehti kuin ehti kannelle ja pääsi kuin pääsi yhteen viimeisimmistä pelastusveneistä. Hän ehti katsella Titanicia vain joitakin minuutteja pelastusveneestään, kun se oli jo uponnut pinnan alla. Myöhemmin hän on kertonut kuulleensa useamman räjähdyksen uppoavan laivan sisältä. Pelastuttuaan hän vietti Yhdysvalloissa jonkun aikaa New Yorkissa sairaalassa, mutta palasi sitten pian takaisin Suomeen. Kuitenkin jo vuonna 1914 hän päätti palata takaisin Yhdysvaltoihin löydettyään itselleen vaimon, joka oli myöskin Amerikassa aikaa viettänyt suomalainen. August ja hänen vaimonsa Martha viettivät loppuelämänsä Brooklynissa, New Yorkissa. Eelin ja Pekka Hakkarainen olivat tuore aviopari. Molemmat oli Amerikan suomalaisia, jotka oli ennen Titanicille nousemistaan käymässä Suomessa. 24-vuotias Eelin ja 28-vuotias Pekka olivat olleet naimisissa vaan 3 kuukautta, kun he aikoivat palata Amerikkaan RSM Mauretania-laivalla. Viime hetkellä he kuitenkin muuttivat mielensä ja päättivätkin ostaa 3. luokan liput Titanickiin. Yöllä hytissään he heräsivät monen muun tavoin kovaan kolaukseen. Aviomies Pekka lupasi, että hän lähtee selvittämään, mistä on kyse. Eelin jäi makaamaan ja jatkoi uniaan. Tämä oli viimeinen kerta, kun he näkivät toisensa. Eelin heräsi vasta, kun oveen koputettiin ja siellä sanottiin, että nyt on aika lähteä kannelle. Hän puki pelastusliivit päälle ja lähti miestään etsimään. Kaikessa kiireessä ja hälinän keskellä miehistön jäsen työnsi Eelinin kiireesti pelastusveneeseen niin, että hän jäi roikkumaan ja melkein jäi veneen ja laivan rungon väliin. Eelin kuulema vielä tässäkin vaiheessa huuteli aviomiehensä perään, mutta miestä ei näkynyt missään. Pekka upposi Titanicin mukana, Eelin pääsi Amerikkaan ja muutti asumaan West Virginian osavaltioon. Lopulta Eelin löysi uuden miehen, myöskin Amerikan suomalaisen. Mielenkiintoinen fakta on, että 1950-luvulla Eelin auttoi kirjailija Walter Lordia, kun hän teki taustatutkimusta kirjaansa A Night to Remember varten. Tämän kirjan pohjalta tehtiin vuonna 1958 samanniminen elokuva. Sitä on pidetty yhtenä parhaana Titanic-elokuvana ja meillä Suomessakin se on julkaistu nimellä Titanicin kohtalon yö. Erik Jussila oli syntynyt vuonna 1880 Elimäellä ja Yhdysvaltoihin, Minnesotaan ja Michiganiin hän oli muuttanut jo vuonna 1902. Kuitenkin siinä vuoden 1910 paikkeilla hän päätti palata Suomeen ja löysi täältä elämänsä rakkauden Helmi Heinolan, jonka kanssa hän meni naimisiin vaan vähän ennen kohtalokasta laivamatkaa. Sovittiin, että häiden jälkeen Erik matkustaa ensin Yhdysvaltoihin ja tuore vaimo seuraa perässä. Erik menee ensin työskentelemään Pennsylvanian Monessenin terästehtaalle ja heti kun hän on saanut kerrytettyä tarpeeksi rahaa, Helmi tulee perässä. Kohtalokkaana yönä hänen kanssaan matkustanut kaveri Juho Niskanen ravisteli Erikin hereille ja huusi, nouse ylös kuolematas katsomaan. Onneksi kuolemaa ei tullut, vaan Erik pääsi turvaan ja pelastusveneeseen, mutta siihen johtaneen näistä tapahtumista on vähän epäselvyyttä. Erik itse on kertonut, että hän olisi hypännyt meriveteen pelastusliivit päällä ja onnistunut uimaan läheisen pelastusveneen luo. Pelastusveneessä oleva miehistön jäsen olisi sitten kuitenkin osoittanut häntä pistoolilla ja vaatinut, että jos hän haluaa päästä pelastusveneeseen, hänen pitää antaa liivit veneessä olevalle naismatkustajalle ja liittyä mukaan soutajaksi. Tätä kertomusta on kuitenkin pidetty pienenä dramaattisena lisänä ja on todennäköistä, että Erik vaan tavalliseen tapaan pääsi muiden mukana pelastusveneeseen. Kaikesta tragediasta huolimatta Erikin ja Helmin suunnitelmat toteutui ja he molemmat pääsi lopulta Amerikkaan yhdessä. Erik ja Helmi muuttivat Minnesotaan, jossa he saivat 2 lasta. Loppuelämänsä Erik oli maatilallinen. Helmin tarkkaa kohtaloa ei tiedetä, mutta se tiedetään, että Erik meni myöhemmin uusiin naimisiin.
Jalasjärveltä kotoisin oleva 65-vuotias leskirouva Hedvig Turkula oli vanhin kaikista Titanicilta pelastuneista suomalaisista. Hänen poikansa asui Minnesotassa, joten hän päätti matkustaa vuonna 1912 heitä tapaamaan Titanicilla. Jo tässä vaiheessa Hedvig oli todellinen voimapakkaus, nimittäin 1900-luvun alussa elinajan odote oli naisillakin Suomessa alle 50 vuotta. Hedvigin lipun matkalle oli ostanut ja postittanut hänen kaksi poikaansa Amerikasta ja 3. huhtikuuta teräsmummo lähti matkaan Jalasjärveltä. Titanicilla hän jakoi kolmosluokan hytin 5 muun suomalaisen kanssa. Hytissä oli myös myöhemmin tällä listalla mainittava Anna Turja. Törmäyksen sattuessa ja hälinän alettua suomalainen Eino Lindqvist auttoi ja saattoi Hedvigin muutaman muun kanssa yläkannelle. Hedvig pääsi ensimmäisten joukossa pelastusveneeseen. Pelastusveneessä häntä kuitenkin häiritsi se, kun hän huomasi, että siellä olisi ollut tilaa vielä enemmällekin ihmisiä ja silti se laskettiin mereen. Ja toden totta, hän oli oikeassa, että tässä pelastusveneessä olisi ollut tilaa 65 ihmiselle, mutta sinne oli otettu vain 59 ihmistä. Kuin ihmeen kaupalla Hedvig selvisi hengissä kylmän hyisestä yöstä pelastusveneessä ja hänet kotiutettiin New Yorkista sairaalasta poikiensa luo 23. huhtikuuta. Saman tien häntä haastateltiin paikalliseen Duluth News Tribune-lehteen ja hän vietti viimeiset vuotensa perheensä luona Hibbingissä, Minnesotassa. Hedvig Turkula kuoli 74-vuotiaana. Manta Nieminen oli Turun lähellä Karaisissa asuva 29-vuotias naimaton nainen, kun hän lähti matkustaan kohti Amerikkaa. Hän oli kuulemma työskennellyt ahkerasti piikana jo 9-vuotiaasta saakka ja auttanut työskentelemällä elättämään vanhempiaan. Ajatuksena olisi, että hän menisi Yhdysvaltoihin tekemään töitä ja lähettäisi sieltä sitten rahaa vanhemmilleen. Astuttuaan laivaan kaverinsa Werner Salosen kanssa hänen lopulliseksi päämääräksi oli merkattu Washingtonin osavaltiossa sijaitseva Aberdeen. Valitettavasti Manta ei kuitenkaan koskaan päässyt Aberdeeniin asti ja hänen vanhempansa jäivät ilman elättäjää, kun hän jäi 3. luokan hyttiin ja upposi Titanicin mukana meren pohjaan. Kahdeksantoistavuotias nuori oulaistelainen Anna Turja on ehkä yksi tunnetuimmista suomalaisista Titanicista selvinneistä, koska hänestä on kirjoitettu aika paljon mediassa. Häntä myös haastateltiin 70-luvulla Nauhalle. Anna lähti aikanaan Amerikkaan työn perässä. Hänen Amerikassa asuvan siskopuolensa aviomies oli tarjonnut työpaikkaa. Anna lähetti siskolleen kirjeen Hangosta 3. huhtikuuta vuonna 1912. Siinä hän kertoi, että hän ja noin 100 muuta suomalaista ovat lähdössä laivalla matkaan Hangosta päästäkseen Titanicille. Titanicilla Anna jakoi hyttinsä muiden suomalaisnaisten kanssa. Yksi heistä oli Maria Panula ja hänen lapsensa, jotka mainitaan vielä tällä listalla. Naiset ja lapset olivat kaikki hytissään, kun yöllä pamahti. Aluksi he luuli, että moottorissa oli jotain vikaa ja alkoi rauhassa vaan pukea päälleen. Pian yhden naisen poika tuli kuitenkin huoneeseen ja sanoi, että nyt äkkiä jotain on vialla. Hän totesi, tulkaa pois ruumasta tai muuten te olette pian meren pohjassa. Anna pääsi kuin pääsikin kannelle ja myöhemmin tässä 70-luvun haastattelussa hän on kuvaillut tuota tilannetta näin. No, siellähän oli niin sekasorto sitten. Heti mä tiesin, että jotakin suurta oli tapahtunut, kun oli paljon semmosia pyörtyneitä ihmisiä siellä kannella, naisia varsinkin. Mutta ei annettu mitään tietoa, että kuinka likellä se vaara oli, että laiva hukkuu. Ja jos ei siellä olisi ihmiset saanut tietää, niin ei sieltä olisi yhtään ihmistä pelastunut, sillä kaikille olisi ollut henki kallis, että ei ne olisi ollut niin rauhallisia siellä. Tämän jälkeen Anna ehti mennä vielä omaan hyttiinsä pukemaan lämmintä päälle ja viettämään aikaa musiikkiruumassa. Lopulta laivan miehistö kuitenkin ajo vaarasta tietämättömät naiset kannelle. Anna on kuvaillut. Kun ne laivamiehet huuti siellä naisia ja lapsia, ne näki meidät kolme siellä kävelemässä siellä täkillä ja tuli hakemaan meidät. Se nosti meidät kaikki sinne ja se oli jo melkein täynnä. Ei sinne enää monta mennyt ja se oli melkein viimeisiä boutteja. Anna selvisi hengissä, mutta tunnelma pelastusveneessä oli ahdistava. Ei mulla ole mitään muuta pahaa muistoa, mutta sen minä vieläkin kuulen, niiden valituksen, kun se laiva painui veden alle. Sitten, kun se laiva hukkui, ja niitä oli paljon siellä täkillä niitä ihmisiä, kun ne pyysi apua siellä, kun ne valitti niin kovasti. Siellä oli niin monia satoja,
toista tuhatta pyysi apua. Pelastunut Anna vietti loppuelämänsä Amerikassa, mutta ei koskaan oppinut englantia. Kun hän kävi vuonna 1953 katsomassa silloin julkaistun Titanic-elokuvan, hänen poikansa toimi hänelle tulkkina. Marja Panulan ja hänen lastensa kohtalo on ehkäpä suomalaisten Titanicin matkustajien kohtaloista kaikista surullisin. Pohjanmaalta kotoisin oleva Marja oli asunut miehensä Juhon kanssa Amerikassa jo aiemmin, mutta vuonna 1910 hän oli palannut viiden lapsensa kanssa Ylihärmään. Sitten vuonna 1912 perhe päätti, että on aika myydä maatila Pohjanmaalta pois ja muuttaa pysyvästi Yhdysvaltoihin. Isä Juho oli matkustanut Amerikkaan jo aikaisemmin valmistelemaan kotia. Kun Marja astui Titanicin kyytiin, hänen mukanaan olivat lapset, 16-vuotias Ernesti, 15-vuotias Jaakko, 7-vuotias Juho, 2-vuotias Urho ja vain 1-vuotias Eino. Lapsi Katrassa oli niin kova työ, että apuna oli myös 22-vuotias Sanni Riihivuori. Marjan ja hänen lastensa viimeisten hetkien tarkka tapahtumakulku on jäänyt hämärän peittoon. Hyttikaveri Anna Turja on kuitenkin kertonut nähneensä törmäyksen jälkeen laivalla shokissa ja paniikissa olevan Marjan, jolla oli 1-vuotias Eino sylissään ja 2-vuotias Urho rinnallaan. Hän etsiskeli pakokauhun vallassa vanhempia lapsiaan. Marja oli todennut itkien Annalle, yksi lapsistani on jo hukkunut Suomessa, pitääkö meidän kaikkien nyt hukkua täällä? Hän viittasi tragediaan, jossa 2 vuotta aiemmin Suomessa hänen 9-vuotias tyttärensä oli pudonnut Lapuan jokeen ja hukkunut. Tarinan mukaan Marja oli ennen tyttären ruumiin löytämistä nähnyt sellaisen unen, jossa tytär oli ilmestynyt hänelle ja sanonut, älä sure minua äiti, ei veteen ole paha kuolla ja veteen sinunkin pitää kuolla. Kun pelastusveneitä täytettiin Titanicin kannella, Marjalle oli kuulemma tarjottu sieltä yhtä paikkaa. Mutta ongelma oli se, että tila olisi ollut vain Marjalle ja hänen sylivauvalleen. Kerrotaan, että laivan miehistön hoputtaessa Marjaa pelastusveneeseen muut lapset takertuivat häneen ja lapsista vanhin Ernesti huusi hädissään, äiti älä jätä, äiti kuollaan yhdessä. Marja ei toden totta halunnut jättää lapsiaan ja niinpä äiti yhdessä 5 lapsensa kanssa hukkui Atlantin syvyyksiin. Juholle tieto perheen menettämisestä oli traumaattinen ja vaikka hän avioitui uudelleen, hän ei koskaan päässyt tästä yli. Juhon lapsi uudesta liitosta on kertonut, että Juho istui usein yksin aivan hiljaa kuunnellen vinyylilevyltä amerikkalaista kappaletta The Ship That Never Returned, laiva, joka ei koskaan palannut. Alright, tässä tuli 10 suomalaisen Titanicilla matkustaneen kiehtovaa ja myös surullista tarinaa. Kerro seuraavaksi tuolla videon kommenttikentässä, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä nämä tarinat sussa herätti. Oliko sä kuullut aikaisemmin Titanicin suomalaisista ja kenestä muusta sä oot kuullut, jota mä en nyt tällä videolla tällä kertaa maininnut? Heitähän on tämän videon lisäksi vielä yli 50. Käydään keskustelua tuolla videon kommenttikentässä ja jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.